Tämä videon alussa näette muutaman minuutin pätkän, kun ajelemme tuolta Groningenista Saksan Selleen ja siellä majoutumme hyvään matkaparkkiin, josta käsin menimme sitten hotelli ja restaurant Skifferukkiin viettämään meidän 40-vuotis yhteisellä päivää. Siinä onpas komea puristikko ja tiilitalo yhdistetty. Sammalla katto. Oli hieno rakennus. Täällä on kyllä komeita taloja, katovuokka. Ihan mahdottoman hienoja. Niin tuolla näin. Landhouse Pannetsi siinä. Nyt onkin jo vähän isompi kylä. Vincenaller. Komea kirkko siinä. Tosi komea. Hei, ja täällä on liikennevalot. Hienoja on nämä rakennukset täällä. Ihan todella komeita. Tämä on tosi komea. Tässä vasemmalla tämä Ambiente-ravintola. Me mennään vissiin suoraan vaan joo. Ei olisi ollut ihan mikään pikkukylä täällä. No, eikö tässä... Ei, tuossa on reivi. Alamittaumi täysin. Joo. Päästä. Jatketaan matkaa. Siinä se Allerjoki menee. Tylitetään. Taitaa voi olla joku sen sivuhaarakin. Tämmönen kylä on sen. Tää on täynnä puhdistikkotaloja sitten. Mä en muista monta sataa niitä on, mutta niitä on useampi sata. Oliko peräti 800? En sen väärin muista. Kioski Momo siinä. Sitten me jäädään tähän. Ei siinä mitään. Joo. Meppäs siitä, kato siitä astinlaudasta, onko siinä yksi jutska irronnut. Niin kun me sieltä ovesta ulos, niin me sieltä ulos tuu tuolta toisesta sisään. Niin. Jäädäänkö tähän? Joo, tuu tuolta sisään sitten. Taas nähdä, miten yllätys onnistuu. Olen vuokolle ostanut kukkasen ja saan sen salaa kiikutettua tuohon penkin taakki, niin nyt on hyvä nähdä ilmeet. Voi ei! Voi ei! Mikä otappas esiin se kukkari. Näytä, se tulee tuohon kuvalle yllätys. Mä oon kevät esikkoja. No, kiitos 40 vuodesta. No, kiitos. Ihan nyt on pakko ottaa pusut. No, sitähän mä toivoinkin. Tää on hienoa. Toivottavasti nää esikot säilyy. Otan sen korin, niin säilyy vähän pitempään. Joo. Ja sit jää se kori muistot vielä, että kukat kuihtuu, mut kori jää. No niin, juu. Oli vaikeuksia tuoda salas, mutta onnistui. Tässä teille tilaisuus ottaa yhteystiedot, mistä varata paikka täältä. No juu, teinpä tässä nyt alkujuonon tälle selle videolle, kun on näin otollinen tilaisuus, kun on oikein juhlatamineet päällä. Oltiin Vuokon kanssa viime yö tuolla keskustassa Skifferukin perhehotellissa, 40 vuotta vanhassa oikein viehättävässä perhehotellissa. Ja vietettiin siellä sitten Sellen kylällä keskustassa koko eilinen ilta, kierreltiin siellä, katseltiin kaupunkia, käytiin ravintolassa syömässä ja sitten mentiin yöksi nukkumaan siihen hotelliin ja syötiin siinä aamupala ja tultiin taksilla tähän
Mutta minäpä kerron sitten vähän tästä itse asiassa, tästä matkaparkista. Eli tämä on 41-paikkainen matkaparkki. Ja tänne tullessaan joutuu lunastamaan tällaisen kortin, mikä maksaa 5 euroa. Tälle kortille sitten myös ladataan rahaa, eli 15 euroa saat olla tuossa paikallaan. Mutta sitten jos haluat suihkus käydä, niin täällä kortilla pitää olla ladattuna rahaa. Tai sitten sä haluat sähkön tuohon, niin siellä pitää olla kortilla rahaa. Ja tuo sähkö maksaa 0,70 kilowattitunti ja se otetaan tuolta yhdestä laatikosta. Ja oman paikan numeron mukaan, niin sitten kun sä varaat sen siitä, että täällä kortilla on katetta, niin sähkö napsahtaa heti päälle. Aika fiksu systeemi. Samaten sitten tuolla suihkussa, niin suihku lähtee pelaamaan, kun tämän pistät nojaamaan siihen automaattiin. Sitten suihkuun voi sitten siinä sammutella ja pistää päälle uudestaan ja niin poispäin. Niin siitä koko ajan sitten näkyy menemään 5 senttisiä. Mun suihkuttelumakso, olikohan nyt noin euron luokkaa. Ja sillä lailla. Mutta sitten tuossa ulkopuolella on vissiin 6 paikkaa, missä on vaan, siellä saa olla sille 15 eurolla hyvässä parkissa siinä ihan tuossa alueen edessä. Ja niin muita palveluja siellä ei ole sitten, että näihin vessoihinkaan ei pääse eikä suihkuihin. Tämä on sinällään fiksu systeemi tämä niiden suihkuhomman tässä, mä ymmärrän oikein hyvin. Tuolla ulkomailla on käynyt paljon sitä, että ihmiset on tavallaan niin kuin pöllinyt tätä vettä. Siellä on ollut sellaisiakin tapauksia, että 1200 litraa on kuulemma joidenkin mukaan lähtenyt tätä vettä. Ja kyllä me jokainen tiedetään tänä päivänä, että vesi maksaa, veden lämmittäminen maksaa, kaikki on sitä, mikä vie energiaa. Niin tämä on hyvä systeemi. Sä maksat siitä justiin, mitä sä käytät. Ja jos sä haluat, että sä tarvit täällä suihkuun käy omassa sitten, mutta aina se maksaa jotain kuitenkin. Niin en minä pidä tätä pahana ollenkaan, jos sä haluat tuollaisen euron puolitoista maksaa suihkuttelusta. Että siinä saa itsensä kuitenkin puhtaaksi, että täällä on hyvät suihkut ja lämpöiset vedet. Tää on ihan selkeä systeemi. Täällä on 16 amperin sähkö ja siinä maksat 70 senttiä kilowatti siitä, mitä kulutat. Mutta minä katsoin sen niin kalliksi alkaa täällä nyt sähköä pitää tähän aikaan vuodesta. Täällä on yöt vielä kylmiä, niin mulla on siellä kaasulla lämmöt. Mutta sitten itse tästä kylästä sen verran, että tämä sellehän sijaitsee sitten semmoisen 50 kilometriä Hannoverista koilliseen. Ja Vasserjoen sivuhaaran alle, niin varrellaan tämä kaupunki on. Ja tämä on 69 000 asukkaan kaupunki, varsin viehättävä puuristikkotaloinen. Ja täällä on helppo kulkea, koska kaikki on periaatteessa melkein kävelymatkan päässä täällä nähtävyydet, mitä haluat katella. Ja pyöräillä on helppo ja nämä paikalliset pyöräilee tässä paljon. Sitten tässä on sellainen uimalaitos tosiaan näiden mustien autojen tuolla takana. Niin siellä voi myös käydä. Siellä on näköjään kaiken maailman näitä putkia, missä voi laskea sitten mielin määrin. Ja hintaa sitten tiedän, en ole käynyt katsomassa. Minigolfirata on tässä vieressä. Tällaisia pieniä harrastuksia täällä voi sitten suorittaa. Mutta tässähän tätä tuli sitten jo tietoa jonkun verran teille ja täällä voi varata näitä paikkoja. Tähänkin on tulos 27.3. kello 12 joku ja tähän on tulos tänään kello 12 joku, että on silleen hyvä systeemi. Niin aina tiedät, että sulla on paikka siellä, kun oot tänne tulossa. Tämän pystyy netissäkin tekemään tai sitten soittamalla tänne. Mutta minä lopettelen tähän nyt, eiköhän tässä ihan ole tarpeeksi hyvin jo informoitu tästäkin paikasta. Aletaan katselemaan sitten, mitä ollaan täältä saatu muuta aikaa. Moi! Täältä ylhäältä käsin saa pikkasen paremman kuvan, kuinka hienosti tämä alue on suunniteltu. Tultiin tänään tänne Sellen kaupunkiin Saksassa ja tällaiseen oikein mukavaa matkaparkkiin täällä. Erinomainen matkaparkki, kenties yksi parhaista, mitä ollaan oltu. 15 euroa vuorokausi, mutta sitten kaikesta joutuu vähän lisää maksaa sähköstä, suiskusta, käynnistä ja niin edespäin. Alueen vieressään on sitten tuollainen uimala ja siellä ainakin pennut nyt tuntuu jotain liukumäkiä laskevan innolla. Eli nämä on tässä matkaparkissa tavallaan 15 euroa vuorokausi. Siinä saa olla, mutta heillä ei ole sitten noita alueen palveluita, mutta 15 euroa niin tässä voi olla. Sitten kun tällaista paikkaa mennään nyt, kun Magnus Tassia täällä. Meillä vielä varmaan semmonen ehkä 1000 metriä matka, mutta
Tuollainen komea puisto on sitten tuossa meidän vieressä ja kirkon torneja siellä ja vaikka mitä. Tämä on todella nätti kaupunki. Mikähän musta tuntuu, että joku ihan niinku seuraa. Jaa, se onkin meidän vuokko. Tulee kerrankin peräs, yleensä se meni aina ehdolla. Elikkä tultiin tähän yhteen paikkaan. Otettiin rullakebabit tonne kämpille, niitä alkoi kaverit tässä tekemään. Me ollaan siellä tällaisessa Kölner-kebab-paikassa. Sateisena päivänä tässä Pohman museota kuvailin. Tuollaiselle kadunpätkälle sit ohjaan kamera. Tästä se alkaa sitten hotelliseikkailu. Siinä se on Schiffer Krug, meidän hotelli tällä kertaa. Meille tuli 25.3.2023 40 vuotta yhteistä taivalta täyteen. Tässä hotelli Schiffer Krugissa juhlistimme tapahtumaa Sellessä. Sieltä oli helppo tutustua kaupunkiin ja hiukan sen tarjontaan. Tässä pieni kuvalkaari tästä upeasta hotellista, huoneestamme sekä romanttisesta hotellin restaurantista. Meidän huone on tuossa käytävän päässä vasemmalla. Numero 2. Meidän vuokolla on aina tapana tarkistaa, minkälainen on WC ja suihkutila ja tyydyttääkö tämä rouvaa. Kyllä tämä nyt tyydyttää. Tämä on aivan upea. Kaikki on vihreätä, eli tämä on vihreä hotelli. Joo. Ja onhan siinä hieno pesuallaskin ja WC-istuin kai niin kuin häpeile yhtään kauneudellaan. Kaunis. Oikein suihku on kaunis. Siinä. Siinä on katsot, tohon sulla saadaan. Näpä kylppäristä sitten tuonne makuosastoon. Ei tämäkään hassumpi ole vai mitäs? Ei ole. Miellyttääkö värit? No, tiedäthän sä sen. Joo. Tää on minun valinta kyllä vähän niin kuin yllätykseksi tuo rouva, mutta tää menee nyt tupaa tarkastus vissiin läpi. Kyllä tossa varmaan nukutaan ensin oikein hyvin. Kato, mitkä tyynyt. On muhkeet, on tyynyt. Ja onhan täällä sitten, jos aika tulee pitkäksi, niin katsellaan vaikka televisio no, tuolta. Sitä me ei kyllä huoneesta on sitten näkymä tonne puutarhaa ja tälle käytävälle, mistä me tultiin. Mitäs kuule rouvaseni tuumaat, jos avastaakin tämän juhlapäivän kunniaksi tämä hippu. Kultahippu. Valamon luostarista on jo kohta 1,5 vuotta mukana kulkenut kuohari, joka oli muuten sitten ihan vaan kaikille tiedoksi niin Valamon luostarin kallein kuohari, mutta tämän päivän kunniaksi otettiin se jo sieltä silloin matkaa ja mukaan. Ja mietittiin silloin jo, että silloin me aukastaa. Joo, ja nyt me se aukastaa sitten vaston muutamien. Joo, no eipä siinä mitään tuota noin, niin mä yritän saada ton tosta noin. Sitten mä aukasen tän näin. Oliks meillä jotkut lasit? Meillä ei ole mitään muuta kuin kertakäyttölasia. Se oli etikettivirhe, mutta kun tultiin sieltä, täällä joo, ei ole. Nyt tää lähtee tästä näin komeesti. Tuossa on tuo verkko tuosta. No ei mitään, siitä se tuli. Ja tässä meillä on sitten tätä jalojuomaa. Se on vähän niin kuin tämä meidän elämäkin ollut. Niin me ollaan aina jouduttu juomaan melkein näistä pahvimukeista. Ei ole kristallia hirveämmin ollut. Toki on meillä ristaliakin kotona, mutta ei myös, me ollaan näitä enemmän pahvimukki-ihmisiä. On
No niin, sitten vaan skoolataan. Joo, mulla on vähän kuin... Annapa se pullo mulle pois. Ei, kyllä tää menee tästä. No niin, kippistä vaan 40 vuodelle ja nautitaan tästä päivästä sellessä näissä hotelleissa. No. Kiitos. Tai tässä hotellissa. Hyvää. Todella hyvää. On. Tämä on parempaa kuin se edellinen. On tosi paljon hyvempää. No niin, mä otan tämän pullon pois. Voin todeta, että tuo kultahippu on todella hyvää kuohuviiniä. Jos joku on sinne menossa, niin kannattaa ottaa mukaan, vaikka se vähän hintavaa onkin. Juhlahetkiin. Juhlahetkiin. Vaikka se tuosta taas huomata, että tuosta valamalluvasta niin... Mulla on kolme jo. Kultahippu kuohuviinistä, niin tulee... Katsotaan, tuleeko sulle. Sullakin oli äsken. Kultahipput tulee esille. Tuolla on niitä vuokolla. Neljä. Katso, kuinka iso sulle tulee. Siellä on muuten upea kuohari. Kerta kaikkiaan hienon makunen. Daniela. Yes. Saksalaistyttö palvelee meitä täällä oikein kauniisti. Näin hienossa puitteessa. Hotellissahan on sitten tosi upea puutarha ja se on varmasti vielä kauniimpi kuin kesällä kukat kukkivat. Eli tultiin tähän Selle linnan maisemiin ja näkymäthän on sitten uskomattoman hienot. Tästä on varmaan otettava vähän valokuvaakin. Aika massiivinen itkupaju siinä. Ja tuossa tuo Selle linnan taustalla. Mennään siitä vaan, mä vaan kuvaan tuon. Naisten kanssa kun on matkassa, niin mikäs täällä on sitten? Liikkeet houkuttelee puoleensa. Aika mahtavan näköisiä asusteita naisväelle. Jatketaanpa tästä tätä kävelyä hetken matkaa. Nyt en lähde sitten arvuuttelemaan näitä ristikkotalojen määrää tässä kaupungissa Sellessä, mutta niitä on tosi paljon. Ja tässä pieni esimerkki niistä tällä aukiolla. Tästähän me sitten etsitään itsellemme jotain mestaa, missä päästäisiin oluet ottamaan. Joo. Alkaa jano jo pikkuhiljaa yllättää, kun kävellään täällä Sellen kauniissa kaupungissa. On tosi hienosta. Hienoa. Siinä niitä kuuluisia tämän kaupungin puuristikkotaloja on sitten useampia. Melkoisen komeat on tuon talon nuo koristeet ja siellä on vuosilukuja 1520, 1546 ja 1532. Ei kerro turistille mitään, mutta sen kertoo, että ikä riittää. Yksi Sellen kävelykaduista. Mikä näitä on ihastellessa nyt? Me jäädään tänne pariksi lisäpäiväksi varmaan. Niin pitää sitten kuvata tätä kaupunkia vähän lisää teille. Mikä liveäkin on? Ajan Finland reporter. Okei. Okay. Yes. And you like maybe speak my Sanel? I can't speak English that well. You speak very good. I speak very good. Very good. Okay, nice to hear. I would like to tell you more about our human rights organization, but I think I can't do it in English the whole part. Okay. What in honeymoon stay today? Oh, yes. Nice. Where are you from? Then I hope you have a very good Siinä on lajitoveri tekemässä jotakin videota.
Tuolla on yksi risteävä katu ja näitä on täällä lisää sitten. Tämähän on valtava täällä loppujen lopuksi, tämä vanha kaupunki sitten. Ei tämä mikään ihan pieni ole. Tästä käännän oikealle kameraan, niin saatte jotain kuvaa lisää täältä. Siinä kaiketti joku makea jäätelöpaari, jos mutta nyt tekee oikein suolasta kunnon pihviä mieli. Katsotaan, löydetäänkö sellainen paikka täältä sitten. Joo, tää vaan jatkuu ja jatkuu näitä katuja yllä muita, niin täällä on vaikka millä mitalla. Tämähän on tää vanha osa täällä tosi suuri ja oikein näyttäväkin. Meistä alkaa tuntua siltä, että noi ruokapaikat aukeekin täällä vasta tuossa 5 ja 7 välillä ja kello alkaa lähestymään nyt 5. Ja täällä on aika moni ruokapaikka silleen, ettei siellä ole vielä mitään tarjoulua. Ehkä sieltä olisi oluet saanut, mutta nyt mietitään ihan pelkästään kaljapupiin, missä saadaan hetki istahtaa. Katsotaan löydetäänkö. Mutta mikäs, kyllähän täällä kävelee näissä maisemissa. Eihän tätä kauneutta voi oikein meikäläinen sanoa kuvailla. Tää on ihan mielettömän kaunista ja minulle ainakin ihan ainutlaatuista, että ei oikein löydä sanoja. Jaha, siinähän se olisi meikäläisen steakhouse sitten, mutta ei taida olla vielä auki. Katsotaan monelta ne aukeaa. Vähän on sitä aikaa kulutettava. Kyllä nämä joku aukeaa tuossa ennen 6. Tulimme syömään tällaiseen ravintolaan, missä meitä nyt palvelee Nadia-niminen hehkeä tarjoilijatarja, mikä meidän on tässä kohtaalla tässä ruokailu. Thank you. No, nyt vanhukset istuu sitten täällä kiltisti eräässä selleläisessä restaurantissa ja tilattiin tuossa vähän pihviä ja vuokko otti valkoviini ja minulle tulee olut tuossa ja nautitaan tästä illasta nyt. Näissä merkeissä kaupunkihan on oikein kaunis, että siitä ei pääse mihinkään yli eikä ympäri. Hotelliin mennään yöksi ja huomenna sitten kävellään sieltä tai mennään taksilla, riippuu mikä on ilma. Niin meillä on auto siellä matkaparkissa ja jäädään ehkä pariksi päiväksi vielä tähän kylään, kun tämä on niin viehättävä kaupunki. Mutta minullapa kävi tuuri vissiin, niin täällä ei ole ketään muita vielä paikalla, tulin tänne aamupalapöytää katsomaan ja näitä tiloja muutenkin. Mikäs täällä on viettäessä aikaa ja nauttia kunnon aamupalasta. Ja kierrelläänpä nyt nämä huoneet tässä saman tien, kun kamera kourassani läpi. Hyvin on sisustettu todella upealla tyylillä. Hienoja värejä käyttäen. Tauluja seinillä. Ja täällä on niinku rauhan tyyssiä, kun täällä on. Hyvä musiikki tuossa taustalla. Ja tässähän tää sit on. Meitin aamupala. Kinkkua, juustoa ja tomaattia ja marmelaa. Hyvän aamiaisen jälkeen se oli sitten tilattava taksi. Sateli hiukan vettä, niin oli sillä parempi mennä tuonne matkaparkkiin takaisin. Erinomaisesti olimme viihtyneet täällä Sennissä nämä päivät. Ja vielä tässä muutama jatkopäiväänkin vietämme, mutta todennäköisesti ilmat ei tästä paljon meitä tule hellimään. Komeastihan tuo rumatikki tuossa pöllyttää vielä höyryä ilmaa. Sellessä. Kylmiä on yöt vielä täällä. Nyt sitä tulee oikein kunnolla tuota räntää. Tuossa se valuu autoliikkumalla. Tässä se on sadellut aamusta alkaen. Aamulla tuli jo vähän isompaakin lumihiutaletta. Välillä paistoi aurinko ja oli kuivempaa. Sitten taas tuulee ja tulee tällaista
räntää ja vettä. Näin täällä sellessä tänään. Jaha, se taitaakin sitten vasta kirjata mut sieltä tosta kolmostolpasta pois, kun mä oon kirjautanut täältä alueelta ulos. Todennäköisesti siinä käy niin. Joo, nyt on sitten seuraavan operaation vuoro, eli otan tankkipullon pois käytöstä. Täytän sen kyllä täällä vielä Saksassa, mutta se jääkö sitten täysinäiseksi ja niin otan nyt Suomi-pullon sit käyttöön, sen pitää riittää koko tän loppureissun ajaksi. Jos ei ihan riitä, niin otetaan tankkipullo sit uudestaan avuksi. Eli noitten letkujen paikkoja tässä vaan vähän paihellaan. Pilote kun tulee, niin me päästään. On siinä sen verran tilaa, että sen pitäisi siitä mahtua. Siellä käy ilmeisesti joku desinfiointi saman tien, sieltä tulee tuollaista höyryä. Ja täällä on tehokasta tuo siivoaminen. Ihan kerran lausun vahingossa toi kohdalle ja siitä ne menee tuonne rosteri kautta betonikaivoon tuo jätevedet. Ja tästä lasketaan sitten kemsa tyhjäksi. Ja sinne vaan sitten vihreä letku kiinni ja tuolla juoksee eurot. Tää maksaa euron tää 80 litraa vettä. Taas meni senttiä, taas meni senttiä. Siellä on sitten meidän vedenlaskija. Jaha, ja nyt mä menen kirjaamaan meidät ulos sitten tossa, missä lukee kasse. Siinä odellaan tää uloslähtö. Nyt mä laitan tän kortin tuonne takaisin, niin se alkaa lukemia kertoo mulle, onko mä saamas vai maksamas. Ja mä painan meidän ulos. Otan kortin pois. Please wait lukee siinä. Kaikki on kunnossa. Sieltä tulee pari kappaletta kuittia, niin 11.10 tuli rahaa. Seuraavassa jaksossa ajelemmekin sitten tuolta sellestä tänne Sveriniin. Ja nyt suoraan edessämme meillä on tuo upea Sverinin linna, jonka käy myöhemmin kuvaamassa sekä sisältä että ulkoa. Kuvailemme myös paljon tuota Sverinin ihanaa kaupunkia. Tervetuloa sinnekin mukaan ja matkaan.